Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Tervetuloa tähän sunnuntain ehtoollistilaisuuteen, myöskin te, jotka katsotte tätä tilaisuutta sitten nauhoituksena. Teille, jotka katsotte tätä nauhoituksena, mä kerron, että jos haluatte, niin voitte varata leipäpalan ja mehua ja nauttia sitten yhdessä ehtoollista meidän kanssamme. Tänään meillä on saarnavastuussa Tommi Suonpää. Minun nimeni on Raija Matlin ja me laulamme yhdessä puolisoni Pertun kanssa yhdessä ja erikseen tässä. Oikeastaan tämän enemmittä puheitta me voitaisiin hiljentyä rukoukseen. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että me saadaan olla tänä päivänä koolla sinun kasvoisi edessä. Kiitos Herra siitä, että me saamme hiljentää sydämemme ja mielemme ja tänäkin päivänä muistella Jeesus sinun uhri kuolemaasi. Kiitos Herra siitä, että sä olet käynyt ristille, sovittanut meidät. Kiitos siitä suuresta ja kalliista työstä, minkä sä oot meidän edestämme tehnyt. Herra, kiitos siitä, että sinä siunaat meidän tämän päivän yhdessäolomme, ravitset meitä sanallasi. Herra, annat oikein pyhän henkesi voiman olla meidän kanssamme täällä ja me saamme kokea sinun rakkauttasi ja armoasi. Kiitos Herra, että olet kanssamme. Aamen. Perttu on luvannut laulaa ja ole hyvä. Mun täytyy tässä
ihan pakosti kertoa jotain kivaa. Meillä oli eilettäin nimittäin ihana päivä täällä lasten kanssa. Meillä oli jippipäivä. Lapsia oli semmoinen reilut 30 ja aikuisiakin oli jonkun verran mukana. Ja oli tosi ihana. Ja yksi ihminen sanoi, kun me siellä tämän jippitapahtuman lopuksi oltiin tuolla pihalla. Me soitettiin semmoinen laulu kuin Tuulien teitä ja lähetettiin ilmapallo matkaan ylös. Ja tuolla pihalla oli kyllä todella semmoinen pyhä hengen voima. Sen oikein tunsi siellä. Että oli ihana siunata niitä lapsia. Ja ihan koko Harjavaltaa, että Herra saisi ilmestyä täällä. Mutta tiedättekö mitä? Ei siinä kaikki ihanuus, mitä taivaan ei saa antaa meidän kokea täällä ja mitä ihanuuksia me saadaan perheväkenä kohdata ja osaksemme. Meillä on tänään tosi kiva päivä. Me saamme siunata seurakuntaan Emmi ja Toma Flyktikin. Ja kummallekin heistä annetaan puheenvuoro. Eli tuletteko tänne ja lyhyen todistuksen ja sitten vanhemmista veljet siunaavat teidät seurakuntaa. Olkaa hyvä Emmi ja Toma. Hei vaan kaikille. Mä oon tosiaan Emmi Flyktik ja Rauman helluntaiseurakuntaan on alun perin kuulunut ja on uskovaisesta perheestä ja lastenleirit ja pyhäkoulut käynyt. Ja jossain kohtaa sit muutin Raumalta pois opiskeluita ja töiden perässä. Sitten ehkä etsinyt semmoista omaa seurakuntaa ja monessa paikassa on Toman kanssa käyty. Sitten lähinnä niin kuin Toman opiskeluiden takia Tampereella ja muuta. Ja helmikuussa tultiin ekaa kertaa täällä käymään ja heti semmoinen tosi lämmin vastaanotto ja semmoinen, että olisi kotiin tullut, niin tää oli ihan selvä, että täällä ollaan. Siunausta kaikille. Ja morjesta. Mä otan pikkusen pidemmän selonteon itsestäni, mutta mä en ole tosiaan itse uskovaan perheeseen syntynyt ja uskoasiat ei ole oikeastaan tullut lähelle vasta 30-vuotiaana, kun olen saanut tulla uskoon. Ja semmoinen lyhyt kertaus, mikä näkyy hyvin mun julistuksessa sitten niin kuin tavallaan se, että mä oon aika paljon tuolla maailmassa tullut kierrettyä ennen uskoa tuloa olin kerinnyt alkoholilla tuhoamaan elämäni siihen pisteeseen, että mä asustelin tässä Harjavallassa, kun on, mä en muista sen paikan nimeä, mutta mun vanhemmilla oli mökki tuossa Harjavalla kupeessa ja mä asustelin siellä ja sitä kautta sitten sieltä ihan elämän viimeisillä rippeillä Jumala katsonut, että nyt on niin kuin aika kääntää elämä suuntaan ja saanut tulla silloin uskoa yksinäni toki siellä mökillä ja rukoillut Jumalan puoleen ja näin. Siitä on lähtenyt sitten ura eteenpäin. Tässä oli Harjavalla keskustassa oli yksi uskova mies, kenen kanssa oltiin Rauma-telakalla samaan aikaan töissä ja se kertoi mulle Jeesuksesta, mitä Jeesus oikeasti merkitsee ja näin, niin siitä sanoi ensimmäiset opetukset ja sitä kautta sitten pienien kiemuroiden kautta olen eksynyt Pori helluntaiseurakuntaan, jossa sai ensimmäisen kerran olla järjestyksen valvonnassa ja se oli mun mielestä tosi siistiä, että sai oikeasti Herralle tehdä jotain konkreettista ja Elo Jussin kanssa paljon juteltiin siinä ja yksi niistä veljistä sitten siellä sanoi mulle, että onko mä miettinyt sitä, että mä oikeasti niin kuin, kun noin uskon asiat kiinnostaa noin paljon ja näin, niin olisinko mä miettinyt, että mä olisin oikeasti mennyt niin kuin puhumaan ihmisille ja
Sitä kautta sitten Aallon Miika nappas mukaan ja saatiin tuommoisia lähiötilaisuuksia Porissa tehdä. Ja loppujen lopuksi sitten päädyin Pori helluntaiseurakunnassa olemaan niiden lähiötilaisuuksien vastaavana. Ja siitä sitten muutama vuosi eteenpäin niin sain Mäkipää Seppo on varmaan teille monille tuttu. Ja Mäkipää Sepon kanssa mentiin Venäjälle julistaa evankeliumia. Ja se on ehkä ollut mun silloisen elämän ehkä semmoinen ihan, mä ajattelin, mitä ihmettä tää tapahtuu. Mitä Jumala saa tekemässä mun elämässä? Miksi minä olen täällä? Kaikista vaihtoehdoista. Ja Sepon kannustuksella on tosi paljon menty eteenpäin ja olen saanut olla rohkaisemassa ihmisiä Suomessa eri seurakunnissa julistamaan evankeliumia. Ja olen saanut ihan viime vuosina käydä Pakistanissa 2 kertaa julistamassa. Ja syksyllä olen menossa 3. kerran Pakistaniin ja Intiaan 1. kerran. Ja tämä on niin kuin huikea, mitä on tapahtunut käytännössä 15 vuodessa. Tämä tuntuu jopa melko pahalta sanoa ääneen, mutta niin se ikävä kyllä on, että täydestä juoposta on tullut evankelista. Ja tämä on ehkä se miksi mä julistan tosi paljon Jumalan rakkaudesta. Se, että mä tiedän, mitä sä oot tehnyt mun kohdalla. Ja meillä on niin rakastava Jumala, että se kestää kyllä meidän kämmit. Ja niin kuin Emmi sanoi, sanotaan tälleen, mä mietin sitä, että mä oon Merikarvia helluntaiseurakunnalta, vähän pienempi seurakunta kuin tämä Harjavala-seurakunta, mutta tosi ihana seurakunta. Ja mietin sitä, että kun mä haluan itse kuulua seurakuntaan, missä mä niin kuin vietän aikaa ja yrittää sitä kautta palvella seurakuntaa. Ja tultiin käymään tänne, niin sama fiilis. Tosi lämmin ja ihana vastaanotto. Ja sanotaan tälleen, että meillä on aivan huippu pastoripariskunta tämä. Ja sen näkee, että he tekee omaa sydämellään. Rakas Jeesus, me iloitaan tästä hetkestä. Kiitos Emmistä ja Tomasta ja kiitos Herra, miten sun hyvyytes ja sun rakkautes on saanut heidän elämässä vaikuttaa tähän asti. Ja kiitos siitä Herra, että sun rakkautes tulee vaikuttaa tulevina päivinä voimakkaasti heidän elämän kautta. Anna Herra heille kaikkea sitä siunausta, varustusta, voimaa, kaikkea sitä hyvyyttä, mitä vain taivas voi antaa. Kiitos siitä, Herra, että sun hyvyytes todella saa oikein pursua myös heidän elämän läpi ja kautta. Kiitos, mitä sinä olet tekemässä heidän elämässä hyvyydessäsi. Halleluja. Ja luetaan Herran siunaus yhdessä seurakuntana. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Olkaa hyvä, nouskaa. Halaten vai miten mennään? Halaten. No niin, tervetuloa. Tervetuloa. No niin. Hieno homma. Hyvä. Joo. Kyllä Jumala on hyvä.
Me ollaan saatu kokea jokainen sitä Jumalan rakkautta ja johatusta. Ja ihana, että Toma ja Emmi on johattuneet tänne meidän seurakuntaan. Tuossa unohdin äsken mainita, kun puhuin näistä jippipäivistä ja muistamme, täällä on infoakin. Eli sunnuntaina 22. päivä 5. kello 11 päivätilaisuuden jälkeen on seurakunnan semmoinen asiakokous, jolloin hallitukselle ja vanhemmistolle voi esittää kysymyksiä, mitä teillä mielessänne sitten onkaan. Mutta jatketaan sitten yhteisellä laululla. Laulun aika puolelta sieltä punaisista kirjoista, laulu numero 41. Onko suurempaa ihmettä kuin minkä teki hän? Teitä kaikkia rakasti ja antoi elämän. Voi hänen rakkauttaan, voi hänen rakkauttaan. Koko maailman syntejä hän kantoi harteillaan. Hänen vangittiin, tuomittiin ja ristiin naulittiin. Minun lähteni sinunkin, hän kerran kuoli niin. Voi hänen rakkauttaan, voi hänen rakkauttaan. Koko maailman syntejä hän kantoi harteillaan. Herra kutsuu nyt luoksensa, hän meidän armahtaa. Helpotuksesta huokaista jo toivotonkin saa. Et mahdu sanoihin, et muottiin ihmisen, ei järki sinua voi saavuttaa. Et määritelmin käy, et silmin näy, vaan sinut heikoinkin voi löytää. Merten aavat, ääret taivaiden, suuri hiljaisuus, jää uskon salaisuus, jää toivo, joka meitä kantaa. Kun tuuli puhaltaa, et kiinni sitä saa, et hallita voi suurta Jumalaa, et vettä virtaavaa, sinut haurainkin voi löytää. Merten aavat, ääret taivaiden, kuinka ymmärtää voi ihminen? Jää suuri hiljaisuus, jää uskon salaisuus, jää sana, joka me Herra kuitenkin käy tuoksi.
se ihmisen, niin rakas sinulle on jokainen. Et hylkää pimeyteen, käyt sydämen, nyt sinut pieninkin voi löytää. Merten uskon salaisuus, ja Kristus, joka meitä kantaa. Merten aavat, ääret taivaiden, kuinka ymmärtää voi ihminen. Ja suuri hiljaisuus, ja uskon salaisuus, ja Kristus, joka meitä kantaa. Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät, niin täällä salissa kuin siellä sitten myöhemmin YouTubea katsovat ystävät. Kiva päivä oli kyllä kieltämättä eilen. Siinä mä vähän haastattelin lapsia, kun meillä oli täällä semmoinen kampaamopiste. Niin minä sitten sanoin lapsille, että minä otan tänään kiharat. Lapset oli, että ei sun kannata, ei se onnistu. No, en sitten ottanut, kun lapset kerran tiesi. Mutta tähän, mitä tähän päivään mielessä, niin nyt jotakin siitä. Jos olet myrskyn keskellä veneilemässä merellä, olisi aika huono ajatus olla käyttämättä pelastusliiveä. Oikean ja toimivan varustuksen laiminlyönti merellä voisi osoittautua jopa kohtalokkaaksi. Hengellistä elämääkin varten tarvitaan oikea ja toimiva varustus. Meidän on enemmän kuin tärkeää olla kartalla, millaisilla varusteilla me olemme liikenteessä näinä hyvin epävakaina aikoina. Ensimmäisessä osassa oikeat ja toimivat varusteet -opetussarjaa me käsittelimme Jumalan sanaa, Raamattua, toisessa osassa rukousta ja kolmannessa osassa puhdasta sydäntä ja neljännessä osassa halua palvella Herraamme. Tänään katselemme viidettä meille annettua oikeaa ja toimivaa hengellisen elämämme varustetta ja sen käyttöä matkallamme taivaan kotiin. Tämä varuste on toimiva seurakuntayhteys. Kun ihminen on kokenut hengellisen syntymisen, on luonnollista, että hän pyrkii löytämään itselleen myös hengellisen kodin. Kuten luonnollisessa elämässä useimmilla on koti, samalla tavalla tarvitsemme hengellisen elämämme suhteen hengellisen kodin. Mihin seurakuntaan meidän sitten tulisi kuulua? Tämä on tärkeä kysymys. Tässä tutkiskelussa on hyvä etsiä vastauksia Raamatusta. Minä arvostan eri suuntien aitoja kristittyjä ja haluan toimia vahvasti esimerkiksi yhteisen rukouksen alueella. Onhan meillä yhteinen Jumala. Ymmärrän, että he ovat yhtä lailla uskossa kuin minäkin. He ovat saman taivaallisen isän lapsia. Mutta tämä ei tee tyhjäksi sitä, että meidän tulee katsoa, mitä Raamattu sanoo seurakuntaan liittyen. Meillä voi käsitykset joskus lukkiutua esimerkiksi kodin perintönä niin, ettemme edes lähde kyselemään Herraltamme, mikä on hänen tahtonsa hengellisen kodin suhteen omassa elämässämme. Mutta kun meillä on varmuus sisimmässämme siitä, mikä seurakunta on Jumalan suunnitelma meidän elämäämme varten, niin ollaan uskollisia omalla paikallamme unohtamatta siunata myös niitä eri seurakuntakodin löytäneitä. Mikä sitten on seurakunta? Meillä voi olla
Meillä ei voi olla toimivaa seurakuntayhteyttä, jos meiltä on hukassa, mikä se seurakunta oikeastaan on ja miksi me sitä sitten elämäämme myös tarvitsisimme. Ensiksi on sanottava, että monista puutteistaan huolimatta seurakunta on Jumalan seurakunta. Se on Jumalan seurakunta. Seuraava aamurukous, se on hyvin ajaton ja puhutteleva. Haluan sen tähän ottaa. Se kertoo jotakin siitä, että täydellisyys ei ole vielä välttämättä vielä tarttunut meihin Jumalan lapsiinkaan. Rakas Jumala, tähän mennessä olen tänään tehnyt kaiken oikein. Olen pitänyt suuni kiinni, en ole juoruillut, en ole menettänyt malttiani, en ole ollut ahne, äreä, inhottava, itsekäs tai hemmoteltu. Olen siitä hyvin iloinen. Mutta rakas Jumala, muutama minuutti vielä ja aion nousta sängystä. Ja siitä eteenpäin tulen luultavasti tarvitsemaan paljon apua. Aamen. Niin, seurakunta muodostuu täällä ajassa aina vain vajavaisista ihmisistä johtajiaan myöden. Näin se on. Mutta kuten mies antaa sukunimensä vaimolleen heidän avioiduttua useimmin, on Jumala antanut nimensä seurakunnalle. Niinpä Uuden testamentin lehdille on kirjoitettu esimerkiksi Korintissa olevalle seurakunnalle näin. Paavalin ensimmäinen kirja korinttilaisille, ensimmäinen luku, jae 2. Korinttilaiskirje, ensimmäinen luku, jae 2. Korintissa olevalle Jumalan seurakunnalle, Kristuksessa, Jeesuksessa pyhitetyille, kutsutuille pyhille ja kaikille, jotka huutavat avuksi meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeä kaikilla paikkakunnilla niin omillaan kuin meidänkin. Jumalan seurakuntaa kutsutaan Raamatussa myös Herran seurakunnaksi. Apostolien teot, luku 20, jae 28. Apostolien teot, luku 20, jae 28. Pitäkää siis huoli itsestänne ja koko siitä laumasta, johon pyhä henki on pannut teidät kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellään on itselleen hankkinut. Kristus on siis omalla verellään hankkinut seurakunnan itselleen. Meidänkin seurakunta on yksi Herran seurakunnista tässä maassa. On hyvä pysähtyä miettimään, voimmeko me uskovina suhtautua välinpitämättömästi seurakuntaamme. Seurakunta on Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen kolmiyhteisen Jumalamme omaisuutta. Me olemme Hänen. Eikö ole hyvä, että on näin? Meillä voi olla tehtävänä perustaa uusia seurakuntia, paimentaa ja opettaa niitä. Mutta meidän on aina muistettava, että lauma on Jumalan. Pietari muistuttaakin hengellisiä johtajia, vanhimpia tästä asiasta. Luetaan ensimmäisestä Pietarin kirjeestä 5. luku, jakeet 1-3. Ensimmäinen Pietarin kirje, 5. luku, jakeesta 1, jakeeseen 3. Minä kehoitan vanhimpia teidän joukossanne. Minä, joka itsekin olen vanhin ja Kristuksen kärsimysten todistaja, sekä myös osallinen siitä kirkkaudesta, joka on ilmestyvä. Kaitkaa, teille uskottua Jumalan laumaa ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti, Jumalan mielen mukaan, ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta. Älkää herroina hallitko niitä, jotka on teille uskottu, vaan olkaa laumalle esikuvina. Vanhimmistolle on uskottu tehtävä lauman hoitamiseksi, mutta lauma on Jumalan. Seurakunta on Jumalan ja sillä on luja ja kestävä perusta. Perustaksi ei kelpaa meidän parhaatkaan työmme ja saavutuksemme. Seurakunnalla on vain yksi perusta, kulmakivi. Luetaan ensimmäistä korinttilaiskirjasta 3. luku jae 11. Ensimmäinen korinttilaiskirje, luku 3, jae 11.
Muuta perustusta ei kukaan voi laskea sen lisäksi, mikä on jo laskettu, ja se on Jeesus Kristus. Tästä perustuksesta meille sanotaan, että se on koeteltu ja kestävä ja kallis. Sen hinnaksi eivät riittäneet hopeat eikä kullat. Sen hinta on Jeesuksen Kristuksen viaton veri, josta me saamme tänäänkin tässä ehtoollisjuhlassa kiittää Herraamme. Seurakunnan perusta on niin kestävä, että Jeesuksen sanojen mukaan Tuonelan portit eli vihollisleirimme korkein ja ovelinkaan johtotiimi eivät sitä voita. Seurakunta on vuosituhansien aikana saanut käydä läpi monet myrskyt, koetukset ja vainot. Sen osa on joskus näyttänyt samalta kuin ruispelto näyttää raessateen jälkeen. Kun ankarat vainot ovat lyöneet sen hajalle maahan, niin on voinut näyttää siltä, ettei se koskaan enää kykene nousemaan, mutta seurakunta on vain noussut. Aamen, halleluja. Seurakunnan salaisuus on sen lujassa perustassa. Apostoli Paavali kirjoittaa riemullisessa voiton laulussaan roomalaiskirje 8, jakeesta 35, jakeeseen 39. Roomalaiskirje luku 8, jakeesta 35, jakeeseen 39. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuska vai ahdistus, vaino vai nälkä, alastomuus, vaara vai miekka? Onhan kirjoitettu, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Näissä kaikissa me kuitenkin saamme täydellisen voiton hänen kauttaan, joka on meitä rakastanut. Olen näet varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, eivät enkelit, eivätkä henkivallat, ei mikään nykyinen, eikä mikään tuleva, eivätkä voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu, voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Eikö ole ihanaa kuulla? Mikään. Ei mikään voi erottaa, kun puoletamme haluamme pysyä kiinni Jeesuksessa. Samoin kuin seurakunnan perusta on ainutlaatuinen, samoin on seurakunnan syntyminen. Seurakunta ei ole maasta ja maallinen. Uuden liiton seurakunta on ylhäältä syntynyt uskovien yhteys. Ensimmäisenä helluntaina syntyi Jerusalemin seurakunta. Tuo kaikkien seurakuntien alkuhetki. Tämä helluntaipäivä oli siis todellinen seurakunnan syntymäpäivä. Se ei syntynyt inhimillisten järjestelyjen tuloksena. Ei ollut komiteaa suunnittelemassa ja järjestelemässä helluntaipäivän tapahtumia. Ei ollut puheenjohtajia ja sihteeriä. Ei eri toimikuntia ohjailemassa seurakunnan perustamiskokousta. Kaikki tapahtui räjähdyksenomaisesti. Tiedämme, että tämän mahtavan räjäytyksen suunnittelija ja toteuttaja on Jumala, jonka iäisiin aivoituksiin on kuulunut seurakunta. Pieni uskovien joukko odotti yläsalissa sen lupauksen täyttymistä, josta Jeesus oli puhunut. Apostolien teot, ensimmäinen luku, jakeet 4 ja 5. Apostolien teot, luku 1, jae 4 ja 5. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Ja he pysyivät Jerusalemissa. Yksimielisinä he odottivat Herran lupauksen täyttymistä. Luetaan sitten apostolien teot toinen luku jakeesta 1 jakeeseen 4. Kun helluntaipäivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulenpuuska, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat.
He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle, ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Meille sanottiin tuossa edellä luetussa, että yhtäkkiä tuli taivaasta humaus. Se oli todella nopea tapahtuma, niin kuin olisi käynyt raju tuulen puuska. Seurakunta ei ole kotoisin maasta. Todellisen helluntaiherätyksen ja kaikkien muidenkin kristillisten seurakuntien juuret eivät ole maasta. Niin, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Jos et ole vielä täyttynyt pyhällä hengellä, olet uskossa. Odota sinäkin sitä, että saisit täyttyä pyhällä hengellä. Taivaallinen Isä pyhän henkensä kautta on seurakunnan synnyttäjä ja Isä. Siksi seurakunta on ainutlaatuinen yhteisö maan päällä. Pyhän hengen tuli oli näkyvällä tavalla syttynyt helluntaina palamaan, ja valtaisa kansanjoukko kokoontui tuota ihmettä katselemaan ja kuuntelemaan. Joukossa ei ollut vain juutalaisia, vaan siellä oli lisäksi väkeä kaikki naisista kansoista, mitä taivaan alla on, ja he hämmästyivät ja tulivat ymmälle, kun kukin kuuli näiden galileelaisten opetuslasten, jotka ei ollut mitään kielitieteilijöitä, huoma, puhuvan omalla kielellään. He eivät vielä aavistaneet, että seurakunnan ovet oli juuri avautuneet kaikille kansoille, jotka ottaisivat vastaan Jeesuksen pelastustarjouksen omaan elämäänsä. Pietari julisti välittömästi noissa vaiheissa evankeliumia kaikille kansoille. Apostolien teot toinen luku, jakeet 37-38. Siellähän oli siis kokoontuneena eri kansoja juuri tuossa hetkessä. Tämän kuullessaan he saivat piston sydämeensä ja he sanoivat Pietarille ja muille apostoleille: miehet, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Pietari vastasi: kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Pietarin saarnan koskettamina noin 3000 miestä otti Jeesuksen henkilökohtaisesti vastaan. Apostolien teot toinen luku, jakeet 41-42. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin, ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Jerusalemin alkuseurakunta oli siis tuossa hetkessä saanut syntynsä. Ne, jotka tekivät parannuksen, antoivat pelastaa itsensä ja ottivat kasteen, ne tulivat seurakunnan yhteyteen. Uudessa testamentissa on selkeästi tämä sama malli uudestaan ja uudestaan esillä. Uskoon tulleet pyysivät päästä kasteelle, ja niin seurakunnat kasvoivat päivä päivältä. Vaikka en nyt käsittelekään tässä kohtaa perusteellisesti kasteasiaa, vaan viittaan siihen, niin apostolit toimivat Jeesuksen lähetyskäskyn mukaisesti noissa alkuseurakunnan vaiheissa. Markuksen evankeliumi luku 16, jakeet 15 ja 16. Markuksen evankeliumi luku 16, jakeesta 15, jakeeseen 16. Hän sanoi heille: menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen, pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ei siis kaste, evankeliumi ja usko, vaan usko, siis evankeliumi, usko ja kaste. Myös Uuden testamentin kirjeestä käy ilmi, että seurakunnat koostuivat uskovista. Kirjeiden alussa olevat osoitesanat esim. Efesoksessa oleville pyhille ja uskoville, Kolossassa asuville pyhille ja uskollisille veljille Kristuksessa ja niin edelleen.
Ei siis kaikille tuon paikkakunnan asukkaille, vaan nuo kirjeet oli suunnattu erityisesti uskoville, jotka olivat uudesti syntyneitä pyhien yhteyteen. Seurakunta koostuu niistä, jotka Jumala on tehnyt eläviksi, kuten Efesolaiskirjan 2. luvun 1. jakeessa sanotaan. Efesolaiskirja 2. luku jae 1. Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikkomuksiinne ja synteihinne. He olivat siirtyneet siis kuolemasta elämään. Kristuksen seurakuntaruumiiseen ei voi kuulua hengellisesti kuolleita jäseniä. Seurakunta ei ole samanlainen kuin joku maallinen yhdistys, järjestö eikä edes uskonnollinen yhdistys, vaan ylhäältä Jumalan sanasta ja hengestä syntynyt hengellinen yhteisö. Siksi seurakunnan jäsenyys ei ole samanlainen kuin esimerkiksi jonkun osuusliikkeen tai jonkun maallisen liikkeen jäsenyys. Seurakunnan jäseneksi ei ruveta, eikä liitytä samalla tavalla kuin maallisiin yhteisöihin, vaan ainoa tie on henkilökohtainen, hengellinen uudesti syntyminen, uskoon tuleminen ja sen jälkeinen kaste. Koen sanoa jollekin ystävälle, joka katsoo tätä tilaisuuttamme YouTubesta, niin tänään on sinun uskoon tulosi päivä. Pyydä rukouksen kautta, että Herramme antaisi sinulle syntisi anteeksi ja että Jeesus tulisi elämäsi Herraksi. Roomalaiskirjeessä on kirjoitettu luku 10, jakeessa 10. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Nyt on tärkeää, että myös kerrot toisille tästä kerrassaan upeasta asiasta ja löydät Jumalan tahdon hengellisen kodinkin suhteen. Älä suostu jäämään hengelliseksi katulapseksi. Löydä itsellesi koti. Seurakunta on Jumalan lahja myös sinua varten, ja seurakunnan keskellä sinulla on paremmat mahdollisuudet päästä selville, mitä muita lahjoja Jumalallamme on varattuna sinua varten. Ole rohkea. Seurakunnan jäseniä ei yhdistä toisinsa siis vain jokin aate tai harrastukset, eikä samanlainen yhteiskunnallinen asema, vaan samasta pyhästä hengestä syntyminen. Luetaan 1. Korinttilaiskirjeestä luvusta 12 jakeesta 13. 1. Korinttilaiskirja luku 12 jae 13. Meidät kaikki, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi, ja kaikki me olemme saaneet juoda samaa henkeä. Seurakunta on ekleesia, alkukreikassa tämä sana ekleesia, ulos kutsuttujen joukko. Meidät on kutsuttu ulos pimeyden valtakunnasta, ja sitten meidät on siirretty Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan. Se on valtavaa uutinen. Aapeli Saarisalo selittää tämän alkukreikan sanan ekleesian sanakirjassaan seuraavasti. Seurakunta on niiden yhteisö, jotka maailmasta erotettuina ovat uskossa liittyneet Kristukseen. Ja hän vielä jatkaa. Tätä seurakuntaa eivät rajaa kansalliset eroavaisuudet. Sen jäseniä ei ole yhdistänyt inhimillinen viisaus, vaan hengen yhteys. Eikö ole hienoa, kun tapaa jonkun tuolla kadullakin joskus jonkun ystävän, et tiedä etukäteen vielä, että onko uskossa, mutta kun vähän aikaa olet jutellut, niin hengen yhteys. Tämä ystävä on myös uskossa. Ihmeellinen yhteys. Uusi testamentti opettaa seurakunnasta kaksi muotoa. Sen lehdiltä on löydettävissä sekä universaali että paikallinen seurakunta.
Universaaliin maailmanlaajuiseen seurakuntaan kuuluvat kaikki todelliset uudesti syntyneet uskovat kaikkialta maailmasta sekä kaikkien aikojen kristityt, siis menneiltäkin päiviltä. Tässä ei ole erotusta juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä. Tämä universaali seurakunta on todellinen Kristuksen morsian, joka Herran tullessa hakemaan seurakuntaansa temmataan yläilmoihin ja se pääsee taivaallisiin häihin. Me ymmärrämme kuitenkin sen, että tämä seurakunta ei voi kokoontua näkyvään seurakunnan Jumalan palvelukseen, vaikka järjestäisimme millaisen kristittyjen maailmankonferenssin sitten tahansa. Tätä seurakuntaa on vaikea myös kutsua koolle siksi, että me emme edes tiedä, ketkä kaikki tähän seurakuntaan kuuluu, sillä sen jäsenluottelut ovat ylhäällä taivaassa. Tästä on kirjoitettu ilmestyskirjassa Johanneksen ilmestysluku 21 ja jakeesta 27. Ilmestyskirja luku 21 ja 27. Eikä sinne pääse yhtään epäpyhää, ei ketään iljettävyyksien tekijää eikä valhettelijaa, vaan ainoastaan ne, joiden nimet on kirjoitettu Karitsan elämän kirjaan. On kristittyjä, jotka sanovat, että meille riittää kuuluminen tähän suureen universaaliin seurakuntaan. Nämä ystävät vaeltavat paikasta toiseen, menneen kulloinkin sinne, mistä löytävät mieleisissä puhujat ja tilaisuudet. Tällainen kristillisyys ei kuitenkaan voi tyydyttää, jos olemme uskomme kanssa tosissamme. Tämä totuus, että on vain yksi universaali seurakunta, ei tee tyhjäksi paikallisseurakuntatotuutta, jota tässä yhteydessä katselemme vielä lyhyesti. Uusi testamentti opettaa meille selkeästi myös siis paikallisseurakunnasta, joihin esim. Tuli asettaa vanhemmat paimentamaan johtamaan laumaa. Miten tehdä lähetystyötä, jos ei ole seurakuntaa, joka lähettää? Katselimmekin jo aiemmin Raamatusta sitä, miten vanhiten tulisi kaita sitä Jumalan kallista laumaa. Lähes kaikki seurakuntakirjeet on kirjoitettu paikallisseurakunnille. Samoin ilmestyskirjassa olevat kirjeet on kirjoitettu Vähä-Aasian 7 paikallisseurakunnalle. Ihan siellä alun perin. Jumalamme on tarkoittanut, että me kaikki löytäisimme uskoon tulomme jälkeen hengellisen kotiseurakuntamme. Ymmärrämme, että itse Kristus hoitaa ja vaalii laumaansa, mutta tätä kaikkea hän tekee juuri paikallisten seurakuntiensa kautta. Seurakunta on Jumalan valitsema yhteisö hengellisen elämän ruokkimiseksi ja hänen suunnitelmiensa toteuttamiseksi maan päällä. Jos vähättelemme paikallisseurakuntaa ja sen merkitystä, niin me vähättelemme itse asiassa silloin paikallisseurakuntajärjestelmän luojaa. Seurakunnan keskellä voimme parhaimmillaan saada monenlaista apua. Hengellisen elämän alku on usein heikkoa ja haparoivaa. Ja tarvitsemme apua. Kuten luonnollisenkin elämän alussa, niin pienet vauvat tarvii isää, äitiä, hoivaa, eikä totta? Seurakunnan tehtävä on hoitaa, ravita, opettaa ja kasvattaa jäseniään, kuten siis luonnollisessakin perheessä vanhemmat ja toiset perheenjäsenet auttavat toisiaan. Samoin tulisi olla seurakuntaperheessä. Apostoli Paavali haastoikin meitä kaikkia, että sovussa pitäisimme huolta toinen toisistamme. Jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Tai jos jollekin annetaan kunnia, niin kaikki iloitsevat sen kanssa. Ei ole vähäinen asia saada olla jäsenenä seurakunnassa, jossa pyritään etsimään Herran tahtoa, apua ja voimaa. Ja mitä enemmän seurakunnan jumalallinen luonne meille avautuu, sitä rakkaammaksi seurakunta meille tulee. Ja tämä avaa meille tien toimivaan seurakuntayhteyteen. Aamen.
Itsestämme vuodatettiin ruumis Kristukseen, ruumis Kristukseen, ruumis Kristukseen, edestämme syvyyttään pyydän seurakuntaa nousemaan ylös. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa, antoi heille ja sanoi, juokaa tästä te kaikki. Tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodetetaan monien edestä, syntien anteeksi antamiseksi. Minä sanon teille, tästä edes en juo viinipuun antia, ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Kiitos Jeesus rakas siitä, että annoit ruumiisi meidän edestämme runneltavaksi, ristille naulittavaksi, Jeesus rakas. Kiitos Herra, että me saamme muistella sinun kärsimystäsi, mutta myös ylösnousemustasi, Jeesus. Kiitos, että sinun ruumiisi ei jäänyt hautaan, Jeesus. Halleluja. Kiitos, että tänä päivänä ylösnoussut vapahtajamme, kuninkaamme, Jeesus. Kiitos Herra, että sä liikut tässä hetkessä pyhä henkesi kautta meidän keskuudessamme, Jeesus, ja teet hyviä asioita, Jeesus, sun nimessä ja sun kunniaksi. Kiitos rakas Jeesus siitä, että me tänäkin päivänä saamme muistella sinun sovituskuolemaasi. Kiitos siitä, että sinä vuodatit viattoman veresi, että meillä elämä ja tulevaisuus iankaikkisessa elämässä on.
Jeesus, sinun haavoitetun ruumiisi kautta, Jeesus, sinun maahan vuotaneen veresi kautta me saamme tietää sen, että kerran saamme kohdata sinut taivaan kotona. Kiitos Jeesus siitä, että siunat tämän maljan tänä päivänä sinun veresi muistoksi. Me saamme nauttia sen maljan sen tähden, että me olemme uskossa sinuun. Ja myöskin siellä kotialtarilla tämä viini ja tämä leipä, joka täällä siunataan, ne ovat Jeesuksen, Kristuksen kärsimyksen muistoksi, myöskin siellä kotona, Isä Jeesuksen nimessä. Joo, niin mä tuossa rukouksessa näin, että Jeesus niin kuin kohtasi meitä jokaista ja se niin kuin pesi meidän jokaisen jalat. Ja sitten sit mä niin kuin näin, että niin kuin Jeesus lohdutti kaikkia, ketkä itki, niin Jeesus niin kuin pyyhki kyynelet pois. Ja sitten mä näin, että sit kun joku oli iloinen, niin sit Jeesus iloitsi niin kuin jokaisen iloitsevan kanssa. Et mä niin kuin haluan, tai koin jotenkin, että Jeesus haluaa kohdata meitä jokaista niin kuin henkilökohtaisesti. Ja tuossa laulun aikana näin niin valtavan näyn ja koin jotenkin, että Jumala haluaa sen meille kaikille. Tuossa kun laulettiin Veri Jeesuksen, niin mä näin niin kuin Jumala oli täällä meidän kanssa. En mä tietenkään nähnyt hänen kasvoja, mutta mä näin aivan kuin semmoinen valtava rakkaudellinen sydän ja hän kulki täältä ja jokaisen luona ja se sydän oli niin iso, että sen sisään sopi. Tämä on vaikea kuvata, mutta se oli jotain niin kaunista ja pyhää, että Jumala haluaa rohkaista meitä jokaista. Hän on täällä. Häneltä riittää sinulle se, mitä sinä tänään tarvit. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan tässä hetkessä sinun pyhä henkesi läsnäolossa olla. Herra, kiitos, että sinun parantava läsnäolosikin on tänään tässä. Kiitos Jeesus, että me saadaan yhdessä seurakuntaperheenä olla tässä. Kokie Jeesus, että sinä yhdistät meitä. Olemme erilaisia, tulemme erilaisista taustoista, mutta Jeesus, me olemme sinun saman isän lapsia. Iloitan, että saatiin uusia perheen jäseniä. Kiitämme heistä ja rukoilemme, että me saadaan aina enemmän ja enemmän myös seurakuntakotiin jäseniä. Herra, rukoilen, että jos täällä on yksikin sellainen, joka ei ole vielä käynyt kasteella, niin hän saa rohkeuden mennä kasteelle. Kiitos Herra siitä, että sinä meitä erilaisissa vaikeuksissa ja tilanteissa, mistä tulemme, rohkaiset, hoidat ja näytät, että Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Rukoilen, että sellainen todellinen usko, joka ei ole jotakin uskottelua, vaan suoraan Jeesus sun sydämeltä saa tänään vahvistaa meitä jokaista. Jeesuksen nimessä ja veressä tätä pyydän. Kiitos todella Herra seurakunnasta. Me kiitämme tästä, että meillä on koti, hengellinen koti, jossa voimme kokoontua, jossa voimme tuntea sinun läsnäolosi, sinun hyvyytesi, sinun rakkautesi. Kiitos Herra, sä tiedät meidän kaikkien rukousaiheet. Haluatko joku käden nostaa merkiksi, että on asiaa Herralle? Herra näkee jokaisen pyynnön ja tietää nämä, hän on kaikki tietävä. Herra, me kiitämme, miten vastaat rukouksiin. Herra, anna armosi ja hyvyytesi. Herra, ilmestyä näissä asioissa. Kiitos, miten sinä, Herra, olet ihana ja voimallinen vastaamaan todella näihin kysymyksiin, asioihin parhaalla mahdollisella tavalla. Kiitos, että jäät meitä siunaamaan. Aamen. On Kristus ylös noussut, hän elää, tiedän sen. Ei vertaistansa toista, mä häntä palvelen. Hän kotiin päin mua ohjaa, nyt tiellä I'm
on, tiedän sen. Ja kerran pääsen rauhaan, luo Jeesuksen. Hän elää, hän ylös noussut on. Hän matkalla luo lohduttaa ja johtaa voittohon. Siitä laulusta, mikä me laulettiin tuolla pihalla, mutta nyt te saatte tämmöisen pienemmän version. Ei ole 33, mutta on 3 lasta. Lasken matkaan meidän kaunein maan, se saa lentää tulien peitä, toivo nousee. Vähän jännitti.
Kiitos teille kaikille. Kiitos lapset, kun lauloitte. Siunausta jokaiselle sinne arkeen ja taivaan Isä olkoon kaikkien kanssa. Thank you.